innostus kysyä, kun Amerikan oikeus tarvii tähän tämän lopun. No, ensimmäiset mielen varmasti tulee erilaiset musiikkiesitykset, näytelmät, kuulutukset. Mutta sitä voi käyttää myös henkilöpaikalla, eli kun se, sitä ei käytetä muihin tarvikkeisiin. Sitten pikkukauppojen tilaksi, siihen voi sijaittaa erilaisia pikkuja kauppoja ja me saadaan sieltä vuokraa. Ja sitten me voidaan laittaa myös lavaa seinille mainos jaolla myydä mainostilaa. Just vain, jos tuo jamera ei toimisi niin kuin pitkäaikaisesti, että se voisi uni tulla siihen niin kuin pop-up-myymälänä just niin kuin jakson päätöksessä alussa, että niin kuin siellä pystyisi hakemaan kirjat, niin kuin, että se ei muuta. No niin, niin sitä lavaa tarvittaisi just niin kuin houkuttelee nuoria ja muita ihmisiä, jos siellä ja sinne saisi jonkun artistin, niin sitten vesittää niin musiikkia. Tämä olisi niin kuin heti, että vaikka jostain niin kuin ulkona niistä kaiuttimista niin kuuluisi musiikkiin, kuuluisi sinne sisään, ja sitten se on musiikkiesitys. Sitten jos on joku artisti, missä ihminen tykkää, voit mennä vaikka kotipizzaa niin kuin syömään siitä aikaa, kun se artisti on siinä. Sitten sillä voisi myös tehdä rahaa noin just noilla pop-up-myymälöillä ja mainoksilla. Ja nostatko sitä vähän vielä ylöspäin siitä, että sinne? Joo. Vähän pyöritä. Eri puolilta. Joo. Nice. Yes. No niin, sitten meidän kurssin työsuoritus tai meidän ryhmätyö. Niin meillä on kyllä tosi hyvä tämmöinen ryhmähenki tästä alusta lähtien. Eli tämä IR-työ, että onneksi meillä on tämmöinen vahva nais päällikkö tässä. Kaikki teki omaa osaa, niin kuin, kaikki pystyi käyttämään meidän omaa osalueita. Vaali oli tämmöinen visuaalinen ja mulla oli tämmöinen käytännöllinen ja sitten joilla on vähän teknistä ja sitten päällikköllä tässä projektia. Joo, sitten näki vähän tiimifiiliksiä siinä. Sitten meidän jatkosuunnitelmat. Eli tosiaan meillä tässä vaiheessa nämä mitään tavallaan mahdollisuutta jatkaa. Päättää, että otetaan sitä lavan vai ette, koska se, että se lava toteutuu, tarvii resursseja päättäväisiä ihmisiä, jotka päättää tilanteesta. Joo, sitten meidän niin mielestä tuo lava on tosiaan niin realistinen idea. Eli koska muissa tavallaan kauppakeskuksessa on tuo lava, niin se on niin tosi korrelaatio siinä, että menestyneillä kauppakeskuksessa on lava.